Eli hei vaan kaikille munkin puolesta. Mä oon Suvi Anttila ja ympäristöministeriöstä, sieltä rakennetun ympäristön osastolta ja niin kuin kaupunkiasiat kuuluu mun vastuualueelle. Eli ajattelin nyt, tai mut pyydettiin, että mä kerron tilannekatsauksen tästä meidän kansallisesta kestävä kaupunkiohjelmasta. Eli mikä se on ja missä siinä nyt tällä hetkellä mennään ja miten nämä niin kuin hyteen hyvinvointi- ja terveysteemat asiat liittyy tosi vahvasti tähän kestävän kehityksen kehikkoon ja tosiaan kaupunkifokuksena. Sen voisin sanoa aluksi, että me toivotetaan tervetulleeksi kaikki kaupungit, kunnat kokoon katsomatta, eli ei tehdä siinä mitään rajauksia, eli kaikki kutsun mukaan tähän meidän yhteiseen tekemiseen ja työhön. Tässä on meidän ohjelman visio. Mä luulen, että teillä oli täällä teidän verkoston kokoontumisessa toi Maijalan Olli meiltä ympäristöministeriöstä viime vuonna, koska kertomassakin vähän tästä ohjelmasta, jolloin sitä valmisteltiin silloin, mutta nyt tosiaan nyt tämän vuoden alusta on ohjelma käynnistynyt. Ja itse asiassa huomasin siitä teidän ohjelman paperista, että siinä oli jotain merkillisiä vuosilukuja, älkää välittäkö niistä. Tosiaan on valmistelua tehty reilun vuodenkin verran, mutta nyt vuoden 2019 alusta ohjelma on siis käynnistynyt ja on 5-vuotinen, eli jatkuu vielä sitten seuraavankin hallituskauden jälkeiselle ajalle. Mutta tässä tosiaan meidän ohjelman visio, eli kestävä kehitys toteutuu kaupunkien ja kuntien kaikessa toiminnassa valtion, kaupunkien ja kuntien yhteistyönä ja kestävän kehityksen eri osa-alueet huomioiden. Eli tämä on se suunta, mihin tällä ohjelmalla haluamme pyrkiä. Ja 5 vuoden päästä, kun ohjelma-aika on ohi, emme tietenkään tiedä, mitä sitten tapahtuu sen jälkeen, mutta että oltaisiin niin kuin päästy lähemmäksi tätä visioa. No sitten vähän tarkemmin, kun tuo oli aika tuommoinen ylätaso ja ylevä visio, mutta taustasta ja vähän tavoitteista tarkemmin. Eli kaupungit ovat kestävyyden edelläkävijöitä. Kaupungeissahan niin kuin ne tärkeät ratkaisut tehdään kestävän kehityksen eri osa-alueiden suhteen. Kaupungeissa kaupungit on lähempänä niitä kaupunkilaisia ja sitä ihan arkipäivän tekemistä, niin varsinkin hyvinvoinnin ja terveyden teemoissa. Joten valtio haluaa siihen tulla tukemaan kaupunkien hyvää tekemistä ja kohti näitä kestävän kehityksen tavoitteita. Tuossa on nyt kerrottu tästä kaupungistumisen megatrendistä varmaan, joka on nyt sitten kaikkien huulilla varsinkin näissä seuraavissa tai näissä tulevissa vaaleissa ja varmaan hallitusneuvotteluja myöten tästä puhutaan. Ja keskeistä on tosiaan siellä kaupungissa tämä niin kuin arjen tekeminen ja sen kaupunkilaisen hyvinvoinnin mahdollistaminen ja näiden ympäristöjen luominen. No ihan vähän tuosta taustasta, mistä tämä niin kuin on lähtenyt tämä ohjelma liikkeelle, niin on nämä SDG, eli nämä Sustainable Development Goals, YK:n kestävän kehityksen tavoitteet. Ja nyt kun oli vuonna 2017, kun se oli tuo YK Habitat 3. konferenssi, siellä päätettiin tehdä tämmöinen New Urban Agenda, eli uusi kaupunkiohjelma. Ja siihen nyt sitten Suomi lähti vastaamaan tällä kansallisella ohjelmallaan. Myös Agenda 2030 tavoitteet tosiaan siellä tiiviisti mukana. Ja hallituksen tämän jo edesmenneen hallituksen puoliväliriihessä tästä päätettiin, että kansallisesti lähdetään toteuttaa näitä tavoitteita ja varsinkin siis tavoitetta 11, mikä on toi kaupunkeja koskeva tavoite. Ja se tosiaan tuli sitten sinne hallitusohjelman kirjaukseksi, että käynnistetään tämä ohjelma tai että valmistellaan ja käynnistetään. Ja sitä nyt tosiaan ollaan tehty. Ja sitten tuossa on tuo viimeinen tappa tuosta valtioneuvoston
politiikkakokonaisuudesta, mikä varmaan nyt sitten seuraavalla hallituksella oli sitten puolueita siellä hallituksessa, mitä puolueita sitten olivatkaan, niin varmaan tämä kaupunkipolitiikka tosiaan nousee sinne ehkä vähän paremmin näkyviin kuin mitä se tällä edellisellä kaudella on ollut. Ja tämä valtioneuvosto on myös aika siilomainen tekeminen kaupunkipolitiikankin osalla, niin yritetään nyt vähän tämmöiseksi saada jotenkin yhtenäisemmäksi ja monimuotoisen kaupunkipolitiikkaa tukevaksi kokonaisuudeksi. Eli nämä on ehkä nyt tässä vähän taustalla, miksi näin tehdään. Me ehkä ajatellaan ympäristöministeriöstä siis, joka tätä ohjelmaa nyt sitten koordinoi, vaikkakin tässä tosiaan tehdään yli ministeriön rajojen paljon yhteistyötä, mutta niin kun ajatuksena ehkä meillä on se, että kaupunkien, tosiaan jos sitä kaupunkien hyvää työtä, sitä tekemistä, mitä kaupunki tekee, niin valtion pitäisi vielä konkreettisemmin tukea ja olla siinä mukana ja luoda tämmöistä niin kun yhteistyömallia, kumppanuutta enemmänkin, kuin että tehdään jotain ohjelmia ja strategioita valtioneuvostotasolla, jotka ei sitten välttämättä ehkä ihan kohtaa sitten sitä kaupunkien tarvetta. Että tämä ohjelma on kuitenkin ajateltu menevän myös sinne konkretiaan ja mukaan siihen konkreettiseen tekemiseen. Ja sen takia meillä on kaksi päätavoitetta. Tämä ykköstavoite on uudet ratkaisut kohti kestävää kasvua ja elämäntapoja. Eli tässä niin kun ajatuksena on just mennä todellakin sinne lähelle sitä konkretiaa. Tehdä ihan niin kuin konkreettisia kokeiluja, pilotteja, uusia ratkaisuja, uusia toimintatapoja, tukea kaupunkeja niiden tekemisessä, miettiä niitä yhdessä kaupunkien kesken, valtion tahojen kesken, kaikkien niiden tahojen kesken, joita tarvitaan juurikin sen haasteen tai ilmiön ratkaisemiseksi. Ja sitten tosiaan tehdä ihan jotain konkreettista toimenpidettä sitten sen haasteen ratkaisemiseksi. Toinen päätavoite on, kun tajuttiin, että se, että tehdään niin kuin siellä sitä konkreettista ja sitä ruohonjuurella, ruohonjuuritason tekemistä, niin myös se on tärkeää, että tämmöinen niin kuin kestävä kehitys ja sen ulottuvuudet löytyy myös sieltä ihan kaupungin strategian tasolta, eli sieltä ylempää, ja että se sieltä niin kuin toimeenpanon, budjetoinnin ja muun kautta valuu sit siihen konkreettiseen tekemiseen. Eli nähtiin, että kumpikin niin kuin ääripää tarvitaan mukaan, että näihin ohjelmassa yritetään sitten tuoda apuja ja tukea ja sparrausta ja mitä sitten ikinä tarvitaankaan. No sitten vähän näistä meidän teemoista. Eli tämmöinen kuva piirrettiin siinä valmisteluvaiheessa. Eli tähän hahmoteltiin vähän tätä kestävän kehityksen laajaa kenttää, joka siis ei ole tässä varmaan kaikki. Siihen kuuluu varmaan paljon muutakin, mutta tähän niin kuin ehkä Suomen kontekstista yritettiin tuoda niitä ajankohtaisia, kiperiä kysymyksiä ja asioita, jotka on paljon pinnalla. Eli ajateltiin, että tämmöistä niin kuin kestävää kasvua ja varsinkin kestävää hyvinvointia, ne on niin kuin ne kantavat pilarit. Mutta sitten tänne tämmöisiä väliotsikoita tai kokonaisuuksia hahmottu tuossa valmisteluvaiheessa matkan varrella. Eli täällä on vähähiiliset kaupungit, älykkäät kaupungit, sosiaalisesti kestävät kaupungit ja terveelliset kaupungit. Että nämä on ehkä jotenkin, nähtiin, että nämä on semmoisia pilareita, joiden ympärillä sitten niin kuin tämmöinen kestävä, hyvinvoiva kaupunki pyörii. Ja tuolla nyt sitten on kaikenlaisia niin liikkumisesta kuin kiertotaloudesta, segregaation, eriarvoisuuden kaventamisesta, viheralueisiin ja kaikkea siltä väliltä. Että tämä ei ole mitenkään niin kuin tosiaankaan, että tässä on niin kuin se koko totuus, vaan tänne on nyt löytynyt tällaisia sanoja, asioita, ja tämä varmasti tulee myös matkan varrella täydentyyn. Eli ollaan ajateltu, että ohjelma, joka siis on 5-vuotinen, niin tässä kuitenkin matkan varrella varmaan tuolta jotain tippuu pois ja tulee jotain uusia aiheita, riippuen mitä maailmalla ja Suomessa tapahtuu näiden vuosien aikana. Mutta tämmöisellä niin kuin kehikko heiteltiin ja lähdettiin tästä niin kuin liikkeelle. No sitten vähän tästä niin kuin ohjelman toimintatavoista. Eli mitä me ollaan nyt tekemässä?
tai miten. Eli ehkä toi kokeileva ja oppiva toimeenpano. Ehkä semmoinen just tämän kokeilukulttuurin kautta nyt kaikkien huulilla just tämmöinen, että testataan ja kokeillaan ja saa epäonnistua, opitaan siitäkin. Tämmöinen mentaliteetti ehkä nähtiin, että voisi olla nyt niin kuin hedelmällinen, ottaa myös tähän ohjelmaan mukaan. Ja semmoisessa kokeilemisessa sitten tuetaan kaupunkia ja eri toimijoita. Sitten toi kestävyys laajasti. Kohta tuossa, että niin kuin siinä kuvassakin näkyy, niin paljon ympäristöasiaa, sosiaalista asiaa ja sitten sitä taloutta, mutta nämä on niin kuin ne kaikki, mitkä siihen kestävän kehitykseen liittyy, niin ne pitäisi olla yhtä lailla mukana kaikessa päätöksenteossa, ettei vaan mennä se talous edellä, vaan myös se sosiaalinen ja ympäristöpuoli otetaan huomioon. Ja sitten tosiaan tämä yhteistyön tekeminen, eli se, että ei tehdä siiloissa, ei siellä valtiolla siiloissa eikä siellä kaupungissa, kunnissa siiloissa, vaan yritetään tehdä sitä laajaa yhteistyötä yli siilojen ja muiden kuntien ja kaupunkien kanssa yhdessä oppien. Että tässä on nyt, mitä mä ehdin tässä lounaan jälkeen kuuntelemaan, niin hyviä esimerkkejä esimerkiksi Porista, että miten siellä on tehty ja osallistettu myös niin kuin kaupunkilaisia. Hehän hyvin sen tietävät, mitä sinne tarvitaan, niin ottaa mukaan ja tehdä tämmöistä laajaa yhteistyötä ennakkoluulottomasti ja kokeilleen ja saa kumppanuuden hyvällä meiningillä. Et se on ehkä se niin kuin ydin, mitä yritetään, että luodaan tämmöistä verkostoa, opitaan toisilta. Opitaan myös niin kuin toisten virheistä, että voi sanoa, että älkää tehkö näin, koska tämä meni ihan päin honkiin tämä juttu. Että koittakaa jotain muuta keinoa. Että tämmöinen niin kuin ajatus meillä on näissä toimintatavoissa, että näin voitaisiin toimia ohjelman kanssa. No sitten me annetaan siis ohjelmasta ihan niin kuin tukea, siis rahallista. Meillä on avustusrahaa, mitä voidaan myöntää, mutta myös tämmöistä niin kuin sparraus- tai kehittämistukea voidaan antaa, jos joku vaikka kaupunkien rypäs on kiinnostunut ratkaiseen samanlaista haastetta, niin voidaan tukea sitä haasteen ratkaisutyötä ja mitä sieltä sitten ikinä toimiksi asti niin kuin, muotoutuu, niin voidaan tukea niitä myös sparraamalla ja selvittelemällä tai kehittämällä erilaisia juttuja. No sitten toi hyvien käytäntöjen monistaminen, että Suomessa on jo ihan hirveästi tehty kaikkea hienoa, niin kuin täälläkin on kuultu tänään ja niin kuin näinä vuosina on paljon muutakin hyvää tehty. Myös maailmalla on tehty hirveästi kaikkea juttuja, että ei niin kuin kannata ihan aina alusta aloittaa ja keksiä sitä pyörää aina uudestaan, vaan että yritettäisiin niin kuin kasata näitä hyviä käytäntöjä yhteen ja oppia toinen toisiltamme ja sitten niitä parhaimpia hyviä käytäntöjä niin monistaa myös toisiin kaupunkeihin, kuntiin. Ja näin vähän niin kuin tämmöistä verkosto, teilläkin on täällä hyvä verkosto, jossa jaetaan oppeja puolin ja toisiin, niin vähän vielä laajemmassa skaalassa tätä tai jopa niin kuin tämmöisiä verkostoja törmäyttämällä, niin voitaisiin löytää vielä uutta. Että noi, mitä mä näytin siinä teemakartassa tai kuvassa, niin siinä on, otetaan se vielä takaisin, se oli tuossa. Eli tässä on niin kuin ajatuksena myös se, että me niin kuin yhdistellään näitä erilaisia kestävyyden teemoja toisiinsa ja yritetään saada semmoisia toimia liikkeelle, jotka hyödyntää montaa erilaista teemaa, ettei me tehdä jotain asiaa, joka sitten pyllistää taas jollekin vaikka eriarvoisuuden kaventamisasioille, eli yritetään niin kuin näitä kestävän kehityksen laajoja teema-aiheita sitoo toisiinsa, tai jos tuolla on jotain sellaista, mikä jää tuonne johonkin väliin, että sille ei niin kuin oikeastaan tehdä kauheasti, niin nostaa sellaisia niin kuin esiin ja ylös myös tämän ohjelman kautta. Että hirveästi tehdään vaikka nyt niin kuin tämän ilmastokeskustelun siivittämänä niin näitä vähähiilisiin kaupunkeihin liittyviä juttuja, ja hyvä niin, mutta ne tekee vaan vähän niin kuin siinä siilossaan juuri sitä asiaa, mutta että jos siihen niin kuin yhdistetään vaikka hyvinvoinnin teemoja, terveyden teemoja, jotka ei välttämättä aina tule mieleen, kun vaan mietitään vaikka päästöjen vähentämistä, mutta mitä muuta niin kuin hyötyy silloin. Tämmöisiä niin kuin yhdistelmiä ehkä me haetaan tähän ohjelmaan. No sitten näitä ohjelman osia, eli meillä on nyt toi kokeilut ja pilotit pallura tuossa, niin tosiaan meillä oli nyt juuri
juuri käynnissä yksi avustushaku, johon saattoi hakea niin kuin tämmöiseen kokeiluun, pilottiin, ehkä johonkin vähän uudenlaiseen ideaan, taikka sitten jonkun hyväksi havaitun idean vaikka monistamiseen tai vielä eteenpäin niin kuin kehittämiseen, niin rahaa meiltä. Ja sen tyyppisiä niin kuin ihan tämmöisiä kokeilurahoituksia tullaan antamaan tässä ohjelmassa. Sitten meillä on tämmöinen haastekimpputyö. Haastekimppu, aika tuommoinen hassu sana. Mä en oikein tiedä, tykkääkö mä siitä ihan hirveästi, mutta siis siinä juuri on tämä ajatus, että me pistetään niitä eri teemoja, haasteita, niputetaan yhteen. Eli yritetään vähän tätä niin kuin tämmöistä poikkiteemaisuutta, eikä vaan niissä siiloissa miettiä vastauksia kysymyksiin. Eli se on, mä kerron siitä kohta ehkä vähän enempää, mutta se on niin kuin yksi osa tätä juttua. No sitten tuohon johtamispuoleen, siihen strategiatavoitteeseen, mitä mä tuossa alussa kuvasin, niin siihen on niin kuin oikeastaan toi yksi pallura viittaa. Ja sitten tuohon niin kuin hyvien käytäntöjen jakamiseen, että jos me keksitään joku tosi hyvä malli nyt, millä niin kuin saadaan jakoon sitä kaikkea hyvää, mitä on jo tehty ja niitä hyviä oppeja, niin se olisi aivan mahtavaa. Tosiaan ympäristöministeriö koordinoi tätä. Keskiössä meillä on tietysti ne kaupungit ja kunnat, varmaan tullut jo selväksi. Ja sitten meillä on tosiaan ollut tuossa valmisteluvaiheessa, ja nyt kun tämä on käynnistynyt kunnolla tämä ohjelma tämän vuoden alusta, niin meillä on tämmöinen laaja ministeriöiden ja Kuntaliiton yhteinen työryhmä ollut tässä niinku tekemässä ja miettimässä. Ja se valmisteluvaihe tehtiin myös tiivis yhteistyössä kaupunkien kanssa. Ja meillä oli paljon erilaisia työpajoja, ja mietittiin kaupunkien kesken, että mikä on, miten niin kuin tämmöinen ohjelma voisi lähteä liikkeelle, millä tavalla voitaisiin tukea kaupunkeja parhaiten ja luoda sitä yhdessä tekemistä ja kumppanuutta kaupunkivaltion välillä. Nyt on tulossa myös olla miettimässä, että tehdään joku tämmöinen tässä ehkä puolessa välissä tätä vuotta tai onko se sitten kesän jälkeen, en tiedä, mutta tämmöinen myös pyöreän pöydän keskustelu nyt sitten kaupunkien kanssa, kun tämä on lähtenyt nyt pikkuhiljaa tässä liikkeelle, että miltä tämä tuntuu ja mitä vielä tarvittaisiin lisää ja niin kuin näin. Myös meillä on, katsotaan täältä. No tästä mä voin jatkaa. Eli tässä on siitä haastekimpputyöstä. Meillä on tämmöinen sähköinen alusta. Ehkä teistä joku on jo siellä, mutta jos ette ole, niin mä oikeasti kannustan hankkimaan sinne tunnukset. Mä näytän kohta sitten tuossa lopuksi, mistä sen ne löytää. Mutta meillä on tosiaan tämmöinen niinku virtuaalinen alusta nimeltään virtuaalikortteli. Ja täällä just tehdään tätä haastekimpputyötä yhdessä. Eli täällä on erilaiset sivut, välilehdet, miksi niitä nyt voisi kutsua eri haasteille, mitä nyt on tähän alkuun tunnistettu ja löydetty sen meidän valmisteluvaiheen pohjalta. Nyt siellä on käynnissä keskustelua, mietintää, tämmöistä niin kuin haastepöllytystä, jonka tuloksena päästään sitten siihen, että miten ohjelma voi tässä asiassa tukea, minkälaista tietoa, tarpeita esimerkiksi on, tai mitä lähdetään kehittämään yhdessä kaupunkien kanssa. Niin tässä on nämä nyt aiheet, mitä siellä on nyt tällä hetkellä. Kiertotalous ja yhteiskäyttö. Lähivihreä ja kaupunkivedet, osallisuus ja yhteisöllisyys. Sitten siellä on aseman seutuihin liittyvä haastekimppu ja uusia kimppuja toivottavasti tulossa ja niitä saa meille aina niin kuin ehdottaa. Eli nämä on nyt niin kuin ne, mitkä on siellä virtuaalikorttelialustalla. Sitten on Kuntaliiton jalostamo-toiminnassa, jos tiedätte siitä, niin siellä on tämmöinen sosiaalisen kestävyyden kimppu lähtenyt myös liikkeelle. Kuntaliitto on meidän kaatosohjelmassa vahvasti mukana, niin se meni sieltä Kuntaliiton kautta. Siinä on valikoitu joukko kaupunkeja, olisiko siellä 8 vai 7 kaupunkia, jotka on siellä niin kuin näitä sosiaalisen kestävyyden haasteita ratkomassa. Vähän saman tyyliin kuin tämä. Ja ovat myös siellä virtuaalikorttelissa, mutta sellaisessa suljetussa ryhmässä, että siihen me ei vielä päästä niin kuin kaikki siihen keskusteluun mukaan, mutta mitä sieltä sitten tulee tuloksina, niin niihin me päästään sitten kaikki kiinni ja katsotaan, mitä sitten tapahtuu siltä puolelta. Joo,
Ja tosiaan YM voi rahoittaa noihin haasteisiin, ja jos siellä kaupungit kiinnostuu tietynlaisista vaikka lähivihreään viheralueisiin liittyvistä vaikka terveysvaikutusten selvityksestä tai koostamisesta johonkin järkevään muotoon, jota voi vaikka valtuustoille esitellä helpolla tavalla tai mitä se ikinä onkaan, niin YM voi rahoittaa siihen liittyvää sit kehittämistä ja tekemistä. Että kannattaa ottaa tästä nyt kaikki irti, kun tällainen on saatu käyntiin. No sitten noista kokeiluista ja piloteista. Nyt mä voin ensin kertoa, että meillä siis tosiaan on ollut nyt auki haku, joka on siis päättynyt muutama päivä sitten. Ja 20 hakemusta me saatiin tähän hakuun, ja niitä nyt käydään läpi, ja päätöksiä tuossa pääsiäisin kulmilla, niin pitäisi sitten tulla, että mitkä näistä hakemuksista sit saa sitä, tai hankkeista saa sitä rahoitusta. Ja nyt tämä meidän eka haku, missä oli ihan rahaa jaossa, niin oli semmoisella aika laajalla pensselillä, eli se koko meidän teemakartta, eli nyt sai aika vapaasti miettiä ja ideoida, että miten niitä haasteita tai ilmiöitä yhdistelemällä niin voisi lähteä kokeilemaan, mikä olisi semmoinen niin kuin kiperä kysymys tai haaste tai joku jo ehkä pöytälaatikossa ollut kokeiluidea, niin nyt tällä sai siihen sitten rahoitusta. Eli siinä oli kaupungit ja kunnat, maakunnan liitot oli niin kuin niitä, jotka voisi sitä avustusta hakea. Meillä on myös ollut tämän ohjelman valmisteluvaiheessa, niin oli myös tällainen nopea testi vaan, että lähteekö kaupungit kuinka mukaan, vaikka ei ole mitään rahaa jaossa, niin tällaiseen pilottikokeilukilpailuun, ja siihen tuli myös tuommoinen parikymmentä hakemusta, josta kolme valittiin, ja ohjelman valmisteluvaiheessa me tarjottiin sparrausta, konsulttisparrausapua ihan mihinkä haasteeseen he sitten haluskaan siinä heidän pilotissaan tai kokeilussaan. Ja siellä oli kolme pilottia silloin lähti liikkeelle, ja yksi niistä on nyt tämä Tampereen kaupunkiseudun kaupunkivihreästä hyvinvointia ja hiilensidontaa. Tämmöinen hanke, josta nyt sitten tuon Kati Jasmin Kososen piti olla täällä puhumassa, mutta ei ole. Mutta se on kuulemma joku video, joka voidaan nyt sitten katsoa tähän mun esityksen loppuun. Hän kertoo siinä varmaan tuon Ritva Vasulan kanssa tarkemmin, että mistä siinä hankkeessa oli kyse. Mutta siinä tosiaan laskeskeltiin näitä hiilinielupotentiaaleja, ja sitten yritettiin tuoda tätä hyvinvoinnin, tämän terveellisyyden, viheralueiden merkittävyyden näkökulmaa ja niin kuin tämmöistä tietoisuutta enemmän sinne kaupunkilaisille. Joo. Eli ohjelma sitten näitä nyt, kun me valitaan noista meidän meille tulleista hakemuksista, ne jotkut muutamat, en tiedä onko se 5 vai 6 vai mitä, en uskalla vielä sanoa, kun ne on vielä tuolla työpöydällä arvioitavana meillä. Ja niitä lähdetään sitten sparraamaan, ja tosiaan myös ihan sitä rahallista tukea heille annetaan. Ja pitäisi jo tämän vuoden lopulla niistä sitten tulla tuloksia, tai aika tämmöinen nopea näpsäkkä kokeilut tai mitä ne nyt sitten onkaan toimenpiteet, niin ne on semmoisia nopeita juttuja. Sitten tässä on itse asiassa, mitä mä jo tuossa kerroinkin, eli myös tähän niin kuin kestävyyden johtamiseen liittyvää tukea. Meillä on käynnistymässä valtioneuvoston TIAS-hanke, tutkimuskehittämishanke, liittyen näin niin kuin kaupunkien strategisen tason, miten kestävä kehitys otetaan mukaan siellä ja kuinka se valuu sieltä sitten käytännön tekemiseen, niin se on ehkä nyt tämmöinen ensimmäinen lähtölaukaus tähän niin kuin strategiatavoitteen niin kuin toteuttamiseen, että tästä ehkä sitten nyt ohjelmaan tässä käynnistyessä, niin ehkä tulee enemmän sitten ihan konkreettisiakin toimia. Ja sitten tosiaan toi hyvien käytäntöjen kokoaminen, ja sitten yritetään sitä laajempaa jakoon levittämistä, niin siihen yritetään saada sparrausta ja toimenpiteitä, että yhä useammat saisi hyviä käytäntöjä jo jossakin testattuja käyttöön.
Sitten myös tämä kansainvälinen verkottuminen ja esimerkiksi paljon niin kuin pohjoismaisesta yhteistyöstä kaupungit, jotka oli meidän valmisteluvaiheessa, ohjelman valmisteluvaiheessa mukana, niin sitä kovasti toivoivat. Ja siinä ollaan nyt yritetty sitten tällainen niin kuin valtioiden välillä pohjoismaissa yhteistyössä ja muussa kansainvälisessä toiminnassa niin verkottua ja katsotaan, mitä siitä saadaan sitten liikkeelle. Mutta myös ajatuksena se, että se mitä me täällä Suomessa saadaan aikaiseksi, niin me tietenkin raportoidaan tästä meidän kansallisesta lähestymistavasta ja ohjelmasta ihan sinne YK:ta myöten. Samoin EU:ssa, jossa on myös näitä kaupungistumishankkeita ja ohjelmia. Ja viedään niin kuin näitä meidän hyviä esimerkkejä, eli viedään kyllä mainostetaan sitten, jos meillä suomalaiset kaupungit on tehnyt huippujuttuja, niin silleen saadaan myös sitten sitä viestintää tuonne kansainvälisestikin leviämään. No sitten teitä varmaan hirveästi kiinnostaa, että miten niin kuin tähän pääsee mukaan ja miksi tähän kannattaa tulla mukaan, niin tässä on tämmöisiä yritystä ainakin kertoa, että mitä ohjelma tarjoaa kaupungille, kunnalle, kehittäjille. Ensimmäisenä ehkä just tämä yhteistyö, tiedonvaihto, verkostoituminen. Sitä, mitä varmaan myös Terve Kunta-verkostossa paljon jo teettäkin, mutta vielä ehkä yli niin kuin näiden siilojen ja toimialarajojen. Sitten me tarjotaan sitä asiantuntijatukea ja sparrausta teidän haasteisiin, niihin mitä teillä on teidän työpöydällä. Niin me yritetään niissä auttaa ja tosiaan jaetaan myös rahoitusta näille kehittämishankkeille kokeiluille. Ja sitten tämä mistä mä puhuin, tuossa on tuo uudet ratkaisut teemoja yhdistäviin haasteisiin, eli just tätä teemojen yhdistelemistä ja jos sieltä löytyisi jotain ihan uudenlaista ajatusta ja ideaa, niin tuetaan siinä. Ja sitten noita hyviä esimerkkejä, niiden käyttöönottoa tuetaan. Ja sitten myös kehitetään näitä uusia välineitä strategiseen yhteistyöhön ja sitten yleisemminkin kaupunkipolitiikkaa. No tosiaan mukaan pääsee, jos liityt virtuaalikorttelikeskusteluun, ilmoittaudut meidän uutiskirjeen seuraajalistalle, seuraat meitä Twitterissä, Kestävä kaupunki, ja haet näitä rahoitushakuja, kun niitä tulee auki, ja osallistut meidän erilaisiin tapahtumiin. Oli ne sitten isompia seminaareja, jotakin kansainvälisiä kutsuvieraita meillä esimerkiksi oli syksyllä kertomassa vähän KV-esimerkkejä, tai sitten jos ne on pienempiä työpajoja johonkin tiettyyn haasteeseen ilmiöön liittyviä, niin niihin vaan mukaan etänä tai paikan päälle. Sitten meille on tulossa näihin hyvin käytäntöihin, mistä puhuin, niin liittyvä tämmöinen ilmiantokampanja, joka ei nyt ole vielä käynnistynyt, mutta semmoinen on tästä nyt tulossa jossain välissä, niin sinne sitten tietysti teidän kaupungin ja kunnan hyvät hytekäytännöt jakoon kaikille. Ja sitten myös voi hyödyntää näitä meidän asiantuntijatukea, ihan valtioneuvostotasolla, mutta myös jotakin, jos meidän tarvitaan, niin ihan asiantuntijoita voidaan myös ostaa ja hankkia avuksi. Ja myös teidän omaa asiantuntijuutta tarvitaan ja sitä voi tarjota myös muille. Ja sitten ehdottaa lisää juttuja, mihinkä ohjelma voisi vielä enemmän pureutua. Nyt ollaan tosiaan vasta ihan ensimmäisiä pikkuaskelia ottamassa. Meillä on vielä ihan hyvin aikaa sitten tehdä muutakin. Meillä on ajatuksena myös tässä ollut se, että kun puhuin, että varmaan kaupunkipolitiikka nousee seuraavan hallituksen agendalle aika isostikin, näin uskallan väittää, niin meillä on myös ajatuksena se, että uusi hallitus sitten myös ihan rahallisesti huomaa, että tämmöinen ohjelma on, joka on käynnissä ja jos tähän apparaattiin, tähän masinaan, vaan laitetaan vaikka vähän enemmän vielä resursseja, niin me saadaan vielä enemmän vaikuttavuutta aikaiseksi. Niin sellainen toive meillä on myös. Mutta tässä on meidän ihmiset. Virve Hokkanen on meidän ohjelmapäällikkö, joka tosiaan nyt kun tämä ohjelma lähti liikkeelle, niin vuoden alusta on meillä ollut ihan 100% tässä tekemässä tätä. Minä, Suvi Anttila ja sitten toi Olli Maijala, me ollaan ihan YM:n
rivin virkamiehiä, jotka on ollut tätä valmistelemassa ja nyt sitten asiantuntijoiden mukana ohjelmassa. Innolla kyllä mukana. Ja tuossa on nyt tuo meidän nettisivu, eli www.kestäväkaupunki.fi. Eli jos menette sinne, sieltä löytyy ota yhteyttä tai joo, taitaa olla ota yhteyttä väliotsikosta tai välisivulta. Linkki, mistä saa tilattua uutiskirjeen ja sieltä saa myös tilattua tunnukset siihen virtuaalikortteliin. Niissä voi mennä pari päivää, että ne tulee sitten sähköpostiin se tunnus, millä pääsee klikkaan sinne sisään. Sitten vaan kirjoittaa nimensä ja taho, ketä edustaa, ja sitten pääsee mukaan keskusteluihin. Et sinne vaan mukaan kaikki.